Jos sä haluat liisaa näitä isompia, sä soitat Basaroffille ja kerrot kappaleen määrän. Mä hoidan loput ja mä hoidan vielä niin, että tytöt käsittelee sut erikseen. Markus, hei! Meneekö? Hei. Jos ei saa sitä päälle, niin eihän millään voida vetää koko sota läpi, mitäs tuu. Markus ja Antti, hei! How fit? Mä käyn tsekkaan, jos ne tarvii jotain jelppistä. Hyvää päivää. Ja kato, tää on ihan se sama idea, mitä Rolle kehitteli sen tuontifirmansa kanssa. Kato, että tuupataan jotain sporttidataa putkeen jo silloin, kun se lepää niinku ideana japsien pöydällä. Anteeksi, 86-20, olkaa hyvä. Kundit! Kopteri tulee! Aikaa 4 minuuttia! Sehän voi olla, että se on niin iso passio jo, että se jää Rollelta niin kuin nollatasolle, ellei sit Oy Faija AB innostu sponssaa sitä. 86-20. Katsokaa ja ihailkaa. Mä haluan muuten, että tää kuosi jää sitten mulle tän shown jälkeen. Etelä se tulee hanskoja samaa settiä, niin voi katsoa mistä. Myyntipäällikkö jätti spermarit sisään nää kalsarit. Vaikka mä nimenomaan varoitin. Täällähän hikoa. 86-20, olkaa hyvä. Mistä hyvästä? Hei muuten, periaatteesta mä en mene uimaan kolera-altaaseen, enkä tähän havussaman. Hei, mistä sä luulet pääseväs veteen? Minä toin nämä 5 olutta, kun tilattiin, ja teillä päättyy saunaosaston aika ihan kohta, ja täytyy maksaa sitä ennen. 86-20, olkaa hyvä. Mutta neiti kulta, kun nyt on niin, että en mä näe mitään oluita. Hakekaa nyt ensin ne Bischofshofenit tänne, niin katsotaan sitten. Kyllä nyt neidille on käynyt sellainen vikakytkentä. Mutta nämä oluet tässä näin, jotka minä äsken toin, kun teistä joku soitti ja tilasi. Neiti, älkää nyt jauhako samaa asiaa. Onhan meillä silmät päässä. Eihän siinä ole yhtään olutta. Mitäs tää nyt oikein on? Neiti yrittää nyt päteä väärässä paikassa, ettei vaan olis ne oluet tuolla neidin omassa päässä. Ei kun, ai. Jos jotain oluita oli, kato, eihän me Annan kanssa tiedetä mitään, kun me oltiin sovittamassa tätä teflonia päälle tuolla saunan puolella. Mut jos oli oluet, maksakaa ihmeessä pois, että neiti pääsee hommiinsa. Ja kato, mitä ei tuotu vaikka tilattiin. Se onkin tainnut se lasku syntyy mitu-menetelmällä. Kato, älä syytä hankkeja. Kyllä sieltäkin joku proficienssilaskutuksiakin saa. Ai jaa, saatiin. Mä luulin, että sä et ehtinyt saada mitään muuta kuin reittää. Katso siinä! Tää on just tää. Eihän sulla, Markus, muuten ole ahtaan paikan kammoa. Mitä? Ahtaan paikan kammoa. Ei joo. Eihän sulla ahtaan paikan kammoa. Taikka siis... Hei. Friendit, hei. Mä sanon kaverit. Anteeksi. Ei millään pahalla. Anteeksi nyt, mutta... Anteeksi! Ei mitään anteeksi! Neidillä taitaa olla tässä nyt joku oma pikku ongelma, joka pitäisi selvittää omin päin! Ei palveluammatissa sovi sekoilla! Jos on sairas, pitää ottaa lääkettä! Mennä himaan! Olla siellä yksin! Eikä tulla pilaamaan muitten iltaa! Mene ulos täältä! Ja viedään hylsyt mennessäs! Hopi hopi! Markus, helpota vähän. Neiti, tää oli leikkiä, onhan siinä niitä oluita. Totta kai ei. Siis tämähän oli ihan mä pyydän nyt anteeksi koko meidän joukkueen puolesta. Hei, siis tää oli ihan pride talkia. No joo, Neitikä. mentiin ehkä pari askelta liian pitkälle. Tässä on Ai, kiitos. Sori, hei. viimeinen poikamies siltä ja Polteraa. rianauduttiin ehkä tosiaan pikkasen liikaa. Levätkää siinä nyt vähän aikaa matolla, sen hengitys tasaantuu ja pulssi tasaantuu. Mä kirjoitan teille tämmösen pikkukorvauksen. Sekille pannaan tommonen 1000 markkaa. Ai, kiitos. Ostaa sit luistimet lisäksi. Kiitos. Pannaan tää Vähän lämmittää. Tosta on rullassa.